Sullakin monospuolelle huijattu. Merenkyllä on tähtien yö. Kun viritellään tätä small talkia, sillä aika tuomallista täyttää vesilaseja, niin ootko enemmän meri- vai ootko sisävesi-ihmisiä? No, sisävesi. Kiitoksia. Oli mukava jutella. Ole hyvä ja lauska. Meren kyllä on seppien hyy, mutta kirkkaimmin loistaa. Onnen tähteni huikkiessaan, se nyt kuuluu johtaa. Rakkain ottaa joikkumassaan, valo kutsuhen ottaa. Sinun lapsesi soutaa. Mahtava miehekäs mies ja mahtava upea tango ja mahtava ihana Tiina Räsänen. Oh. Ja nämä minun ranskalaiset viirut täällä vaan vähenevät. Nyt ei ole kuin yksi. Arvaappa miksi. Täällä lukee, että jyhkeä esitys ja kuningas Aivasta. Kiitoksia. Siinä ei ollut mitään lisättävää. Voitto varmasti tanssi tätä tangoa vuonna 1964. Tanssi eläinen. Joka kanssa oli niin tulkinsa niin edetyt tolkuinen. Jotenkin laikulla jollakin lailla. Se pitkään klassikko. Voi miten mulle tuli ainakin mieleen Kelmänä Seurojen talon. Siellä Seurojen talon lähdössä, jossa ehkuva kuuma uuni eteen, sitten valutaatelle uuni.
edessä. Ottitko Jutiana kaikki kanssa? Se oli niin jykevää ja se oli niin suomalaista ja meikäläistä siinä. Ihan kun ei jotain täydä tunnet. Täydellisen tietämättömyyden antamalla varmuudella. Komian jäyhä esitys. Erittäin ääni. Ja laulajan tehtävähän on laulaa. Tuo Tommeli, ettekö oven Jankka eilen. Aikaisemmin en ollut huomannut, että yleensä lähti tanssimaan. Lähtikö muitten? Ai jaa. Minä jossakin vaiheessa sitten tässä onkin se yksi miinus sitten, että minkä takia miksi minun katseeni pälähtyi muualle eikä vaan sinun karismaasi. Oletpa siinä tarkkana, sun pitää vallata yleisö, pitää ottaa se otteeseen myös tuolla hapituksessa. Ei pelkää toista. Ohjaa. Joo, kiva siinä huurusamassa tuossa äsken. Jykki mulla uskoo tiellä. Se on niinku, sitten toinen sanoo mies isolla ämmällä. Se, että kun sinun vastaukset kollegan kysymyksiin oli lyhyt sanajuus. Pinta oli hyvinkin monella. Saatko se ihan törpöttelemään laulun puolestaan. Minä tykkään vähän enemmän. Jostain syystä se vaan tuntuu olemaan niin, että silloin kiinnittää huomioon siihen jälkeen, mikä tässä on. Sellainen Eikka Röynimäinen hieno rauhallisuus. Laulu viettää jotenkin tarinaa. Hyvin jytisee Eukolla mahanpuolella. Mä jotenkin tykkään kiitoksia noin.